Hei, paralla taas kaikki TCP täällä ja tervetuloa City Skylinesin pariin. Pahoittelut siitä, että peliä ei ole tullut hetkeen pelattua, siihen on ollut oman syynsä. Ollut kaikkea muuta, pääsiäislomaa ja niin poispäin, kuten varmasti teillä kaikilla katsojillakin, mutta nyt olisi tarkoitus yrittää jatkaa. Sanon sen sillä, että yrittää, koska mä oon tätä pari kertaa jo tässä yrittänyt. Ja joku siellä jo viime jaksossa informoikin, että lakitti aika pahasti video tai junnas ja pätki välillä. Mä huomasin sen itse samaa, kun sitä videota siinä sitten kattelin. Mutta toivottavasti nyt nämä ongelmat on saatu ratkaistua. Mä oon pyrkinyt vähän muokkaa asetuksia alemmaksi, että tää mun kone jaksas pyörittää peliä paremmin. Ja se olisi teillekin mukavampaa katsoa sitä, että tämä peli toimii niin kuin se nytten toimii. Tuonne nyt taakse ei kannata katsoa, siellä on aika lailla kaikkea muuta. Niin toivotaan nyt, että tämä onnistuu. Tämä on mennä tälle päivälle jo kolmas yritys. Ja mä toivon tosiaankin, että nyt päästäisiin tekemään tämä video loppuun ja löytyisi ne asetukset, millä se koneen jaksas vihdoin ja viimein sitä peliä vähän paremmin pyörittää. Jos teillä on jotain ideoita siihen, niin laittakaa kommenttia mulle tulemaan. Otan niitä sitten ideoita vastaan. Heti kun pikkasen tonne vähän lyö speediä, niin peli näyttää jökkäävä, mutta toivotaan, että pystytään jotain tässä edes tekemään. Se, mistä mä ajattelin, että aloitetaan. Mulla on täällä täällä Unique Buildingsissä on meille jotain uutta. Täällä tämmönen majakka tänne meidän majakkarantaan. Laitetaan se nyt tänne ainakin. Siihen voitais tie sitten rakentaa edustalle. Mitenköhän me se saatais fiksusti? Fiksusti tohon rakennettu. Tänne todennäköisesti ei nyt tulla mitään kumminkaan rakentamaan. Tuosta tommonen tie siihen. Näyttää varsin mielenkiintoiselta mutkatieltä, mut nyt meillä on siellä se majakka, mitä me ollaan tänne haaveiltu. Se toivottavasti on ihan hyvä juttu ja siitä olisi meille enemmän hyötyä kuin haittaa. Seuraava, mitä mä ajattelen, että mä teen. Meillä on täällä tää landfill-saitti. Mä ajattelin, että mä kokeilen, että jos mä laitan Incinerator Plantin siihen viereen, auttaisiko se siinä tyhjentämisessä. Mä toivon, että siitä olisi jonkunnäköinen hyöty sille, että sitä pystyisi paremmin käyttämään. Niin ja muuten, meillä on pari modia nytten käytössä, uutta modia. Täällä on tämmönen Traffic Manager uusi, jota mä tuun käyttämään. Mä jossain vaiheessa muokkailen noita isoissa risteyksissä liikennevaloja ja ajojärjestyssuuntia. Toinen on tämmönen topograafinen karttasysteemi. Mä en käytännössä tiedä, mitä se tekee, mutta ainakin nyt nämä pinnan muodot saadaan näkymään selkeimmin. Sen lisäksi pari muuta, uusia puistoja, vähän uusia puita, muutama metroasema, mitkä tänään tullaan laittaa, niin myös saatiin tai ladattiin tuolta samalla, kun mä noita majakoita lataisin useamman. Voitaisiin itse asiassa lähteä siitä liikenteeseen, että meillä on täällä itse asiassa se on tossa. Majakkarannan metroasema. Muutetaan sen nimi noin. Sitten mä mietin, että tälle pääkaupungin alueelle, itse asiassa minkä nimi on vieläkin päättämättä, niin tälle alueelle yhden jutun mä haluan tehdä heti saman tien. Mä haluan poistaa tuon, mä en tykkää tosta, että se saastuttaa tuota aluetta enempää. Tälle alueelle johonkin kohtaan
Tuossa joku leikkipuisto. Mikäs tää on? Ala-aste, poliisiasema, yläaste, high school. Varmaan tälle alueelle se metro olisi ihan hyvä. Mennään tänne. Meidän metro. Täällä on tosiaan tämmönen 3x3 metro station, sitten on New York Subway Station ja Simple Inner City Metro. Laitetaan vaikka tää Simple Inner City Metro. Me ei sitä tälle puolelle saada tohon, eikä tällekään puolelle. Saahan se tänne näin. Tähän väliin, itse asiassa, no tälle puolellehän se saatais, jos tuhoattais vähän sen. Tuo puisto, kun olisi tässä toisella puolella, niin olisi niin kuin täydellinen tämä kulma. Itse asiassa mä tein sen, että mä tuhoon tästä vähän taloja. Itse asiassa yhden. Mä laitan sen tohon kulmaan. Ja se näyttää tältä. Se on tän näköinen, se Inner City Metro. Se syy, miksi mä haluan sen tohon noin, me päästään tästä näin nyt ensinnäkin tonne tota tunnelilla tänne. Mä nyt oon ihan tyhmä, mä laitan sen suoraan tohon päähän kiinni. Ja sit toinen paikka, mihin mä sen metron haluan laittaa, niin on tää, missä meillä on meidän tota juna-asema täällä. Pistetään se pikkasen tänne päin. Ja tää on sitten se toisenlainen metroasema. Siinä lukee metro ja siinä on portaat tonne. Nähdäänkö oikein lähikuvaa. Ja lukee metro ja tommonen makeen näköinen pytinki. Tehdään se myös tota... tässä on noin... Kokonais nyt mennään page down. Riittäisikö yhden kerran? Päästäänkö me... Joudutaan toisen kerran ottaa page down tossa. Sitten kaarityökalulla varmaan saadaan tuolta. Tuodaan se tohon. Ja tosta. No. Noin. Tuosta tuonne. Sitten voidaankin rakentaa linja näitten välille. Sitten voidaan rakentaa linja näitten välille. Ja sitten minkä mä haluan tehdä, niin mä haluan sen metroaseman myös täältä. Täällähän meillä on metroasema. Niin vedetään se sujeta suoraan tonne noin. Ja sit mä haluan sen linjan myös näitten välille. Näitten kahden välille. Ja sen mitä voitais muuten tehdä, niin me voitais... Leppävaaran juna-asema siellä on. Miks tää nyt info, että siellä on tota... No nyt se on. Niin nimetään myös, että Leppävaaran metroasema. Leppävaaran metroasema. Niin ja meillä muuten tota... voitais tälle... Oliks meillä muuten täällä? Meillä on täällä Leppävaara 2:nenkin on täällä näköjään. Leppävaaran metroasema 2. Meillä on metroasema tossa. Sit yhden minkä mä hommasin myöskin, missähän se on? Tämmösen urheilukentän. Se voisi olla tässä jossain. Mahtuukohan se? Ei tietenkään just mahu. Tehdään tämmönen systeemi. Mä poistan tuosta
pari tienpätkää. Saahan se tohon kivasti poikittain. Näyttää ihan mielenkiintoiselta. Mielenkiintoiselta systeemiltä tämäkin. Tolle puolelle muuten saahan aika näppärästi sitten. Vedetään suora pätkä tietä. Noin ja suora pätkä tietä tuolta. Noin. Tohon saadaan jotain rakennettua myöskin sitten. Tän melkein mä haluaisin yhdistää tonne suoralla tiellä. Tohon väliinkin saatas jotakin. Mitähän sinne voisi rakentaa? Yksi tietysti mitä sinne voisi laittaa, niin tähän joku puisto. Niitäkin meille on nytten lisää, koska meillä on... Missäs meillä on niitä? Meillä on landscapingissa täällä on... mun mielestä jossain on lisää puistoja. Mun mielestä meillä oli täällä jossain lisää kaikkea. No ei löydy täältä. No, täällä pitäisi olla ainakin nytten. Tänne muutaman lisää niitä hommasin. Toi on ihan jumalattoman kokoinen. Tuohon voitaisiin muuten laittaa tienvarsiparkkipaikkoja. Ihan vaan tuon urheilukentän takia ja tuohon kanssa. Auttaa niihin. Skeittiparkki. Se olisi tässä varmaan. Siitä lähtee muuten pari taloa, jos mä sen tohon laitan. Tosta ei lähde kuin yksi. Pistetään skeittiparkki tohon. Tuohon kans. Mikä taas parantaa täällä ulkoilumahdollisuuksia. Pitäisikö tuo tie yhdistää tuonne? Yhdistetään se tuohon. Pistetään tänne. Täällä on. No tuohon ei kannata rakennuttaa mitään. Tänne voisi laittaa taloja. Tuohon taaksekin menisi jotakin. Eikö siinä... Onkohan siinä koulu vai mikä siinä on? Ehkä me ei siihen nyt rakenneta vielä mitään. Ja tälle voitais nimeksi antaa Leppävaaran urheilukenttä. Tälle tulee nimettyä näitä paikkoja. Tosiaan meillähän alueiden nimeämisiä on aika lailla vähän tällä hetkellä. Se keskusta-alueen alue on vielä nimeämättä ihan kokonaan. Siihen te olette iso apu minulle. Pystyisitte sen nimeämään. Ja yksi kans, minkä minä täältä pongasin, oli meillä se, missäs meillä on ne puut. Täällä on tuo push option, sillä me saadaan, kun mä täältä pistän tätä vähän isommaksi, tätä systeemiä, niin me saadaan laitettua enemmän tänne puita. Mikä on semmoinen juttu, mitä mä kans haluan. Koska se vähentää noise pollutionia. Eli hiljentää tätä tienoota sillä lailla, että ääntä ei hirveästi kuulu tänne kaupunkiin. Ja sitä myötä ei ihmiset siitä häiriinny, niin laitetaan tänne jonkun verran lisää puita. Ei tarvi yksitellen nyt niitä asetella tänne, mikä on äärettömän hyvä juttu. Ihan tänne päähän. Tonkin mä kyllä tosta melkein haluan heivata pois. Tuonkin minä haluan heivata pois. Pistetään tänne nyt vähän lisää puita, tämmöisiä pieniä puita tuolle alueelle.
Mitä muuta voitaisiin tähän jaksoon tehdä? Nyt kun taas näyttää siltä, että meillä on... Tämä nyt jäi taas tähän. Mä en saa edelleenkään osaa tätä poistaa millä. Tuolla on nappula. Ei kun se on tuon vaan. No. Toi nyt on toi... Annetaan se olla tuolla yläkulmassa. Älkää siitä häiriintykö. Ihmisiähän meillä taas on niinku kuoleman kiellekkeissä aika paljon täällä. Meidän hautausmaa on tyhjennetty, mikä on ihan hyvä. Stop emptying. Tehdään niin. Sinne voi ruveta taas asukkaita sitten heivaamaan. Meidän pitäisi varmaan toinenkin tommonen hommata. Hautausmaa siis, tai rakentaa. Tänne tietysti, jos katsotaan meidän puistoja, niitä on. Esimerkiksi niin kuin tääkin alue. Mä en tiedä, onko tää peli muuttunut tässä suhteessa pikkasen hankalammaksi, mitä se on ollut aiemmin. Koska mun mielestä ollut aiemmin pikkasen helpompaa kaikkien tämmöisten puistojen. Kun ajatellaan, että tässä on monta puistoa, niin se ei vaikuta näihin täällä millään tapaa oikeastaan. Mun mielestä se pitäisi myös vaikuttaa heihin. Että ei tarvii niinku jokaisen tavallaan niin paljon niitä puistoja ja sun muita rakentaa. Ne puut oli täällä. Pistetään tänne vaikka tälle alueelle vähän lisää puita. Sitten se mitä tosiaan voitais katsoa, mikä meillä on. Healthcare on hyvä. Average health 72%. Fire hazard on aika iso. Tänne esimerkiksi tarvitaan varmaan paloasema. Voidaan laittaa tuonne yksi. Mikä alue on toinen? Tää alue on täällä. Oho, ja tällä alueella ei ole ollenkaan, kun muka tuolla on. Mutta se ei taas auta tätä aluetta yhtään. Mikä olisi semmoinen hyvä paikka? Pistetään tuohon. Heti parani tuon alueen. Ja tällä alueella ei ole kans. Varmaan sitten voisi tähän laittaa. Täältä puuttuu paloasema. Mä halusin laittaa tuohon risteykseen. Sitäkin risteystä me voitais pikkasen muokata tätä tieyhteyksiä täältä. Mä luulen, että tähän näin. Mä vedän tohon tien noin. Vedän tästä yhden tienpätkän näin. Täältä. Ja tuo voisi mennä tosta noin. Koska tuosta mennä tie myös tuohon. Ja ehkä siitä myös tuonne. Ja noin ikkäästi. Niin saadaan vähän lisää rakennettua. Jos katsotaan isoa kuvaa, niin täällä alueella tänne kaivataan myös. Itse asiassa varmaan pitäisi jollekin tähän reunaan laittaa. Parantaako tuo? No jonkun verran joo. Sitten poliisi. Täällä on aika hyvällä mallilla. Täälläkin on ihan hyvällä mallilla. Ja tuolla on ihan hyvällä mallilla. Eli poliisi. Poliisi päivystää ihan hyvin.
Täälläkin, kuten huomaatte, niin on uusia sairaaloita, muutaman tällä lastensairaala ja sen semmoista myös on laittanut. Mitäs meillä itse asiassa niin kuin incinerator status ja landfill usage on aika hyvä loppuviimein. Ei oikeastaan ole edes huono. Education, elementary school availability on alhainen. Tällä alueella on esimerkiksi 3. Tuolla on 1. Onko tällä alueella on aika paljon semmosia... tänne voisi varmaan yhden rakentaa. Me laitetaan se tuohon. Se parantaa sitä. Täällä on keskellä nää tarvitsi. Täällä menee vaan tänne reunoille. Tää on vähän tyhmästi, kun tällä alueellakin on 2. Ja silti tunnustaa, että se ei riitä. Mites täällä? Ja täällä alueella on, täällä on 4. Ja tällä on 1 ja se riittää. Tänne alas tarvitaan, totta. Tänne tarvitaan elementary school ihan selkeesti. Mikä olisi semmonen hyvä paikka? Mä luulen, että me laitetaan se ihan tähän jonkin, tuossa se on. Keskeiselle paikalle. Miten high school status on kans? Saisiko sen mahtumaan? Voisi olla tuossa 1. Se auttaa myös tuonne. Minkälainen, no täällä on kans sille tilausta vähän joka paikassa. Tuolla on 1 ja kouluja. Saadaanko me näitäkin tänne laitettua? Mä oon ilkeä, mä tuhoon tosta vähän taloja ja pistän sinne yhden. Tuhoon taloja, ja, tai ei tarvii edes tuhota, pistän toisen tohon. Ja tänne taakse varmaan 1. Hei, tossa on muuten ihan, no ei se oo itse asiassa hyvä paikka, mutta tuonne voidaan laittaa. Disconnected power grid on jossain, missä mukaan on. Mun mielestä meidän sähköäkin on niin paljon ja riittävästi, että ei edes tarvii. Tänne taakse mä haluaisin rakentaa vähän tietä lisää. Pistetään tuosta. Tuo menee tohon. Tätä nyt en halua tonne yhdistää. Päästään tuonne asti. Tuosta menee sähkölinja, joo. Se ei haittaa itse asiassa meitä ollenkaan. Sinne voidaan rakennuttaa sit vähän lisää taloja kans tarpeen vaatiessa. Mut ehkä me ei nyt ruveta sitä rakentaa. Mikä meillä on tän tilanne? 73% hitaasti tyhjenee toi. Jos me laitetaan vähän vauhtia. Joo. Tilanne alkaa olla taas semmonen. Jonkun verran ollaan saatu hommaa eteenpäin. Ja edelleen pahoittelut siitä. Mä en tiedä, minkälaisilla asetuksilla mun pitäisi tätä pyörittää. Että me saatas tää pyörimään tää peli ihan hyvin. Sillä lailla moitteettomasti. Mutta mä toivon, että mä löydän ne, ja tosiaan jos on jollain jotain vinkkiä siihen, niin jättäkää, antakaa mulle sitä vinkkiä oikeesti, niin mä pystyn parantaa. Saankohan minä tätä, mä en nyt saa tätä täältä pois. No, se on tuolla yläkulmassa nyt piilossa. Eikä edes oo piilossa. Mutta tehdäänpä niin. Me palataan asialle seuraavassa jaksossa. Minä jälleen kiitän teitä seurasta ja pahoittelen edelleen, että en ole videota tehnyt ja peli on junnaillut tässä paikallaan. Me aletaan lähestyä 50 000 asukasmäärässä ja tätä mukaan se aika nopeastikin tulee. Mutta jälleen kerran kiitos seurasta, painakaa peukkoa, tykätkää videosta. Me palataan asialle seuraavassa jaksossa. Se on morjens!